Joukos, noniin, nyt tuli ääni mukaan. Niin, oli sanomassa, että kurkistetaanpa tänne meidänkin hotelliin. Eli hotelliin Delta. Nää on tämmönen kompus, Gamma ja Delta yhdessä. Ja sieltä tulee, eikö menee tai jotain. Taitaa lähteä väkeä. Nyt mennään täältä sisään. Täällä on nää vartiointipalvelut kovalla tasolla. Siinä on Deltan pyöröovi. Hypätään mukaan liikkeeseen. Juu, siellä on ovivartiomies paikallansa. Läpivalaisukone on rikki. Ja ilmeisesti kaikki tulijat kuvataan. Joo, siinä on kamera. Sanoppa hei hei kameralle. Täällä on kaikkea. Jos vähän kävellään täällä. Meillä on taas souvenir-kauppa. Eli matkamuistot. Varmasti vähän isompaa hintaa, mutta niinhän se kuuluu ollakin. Vasemmalla. Oho, meni väärään suuntaan. Sori taas. Sori siitä, niin kuin presidentti joskus sanoi. Matrioska ravintola. Lyykeli, jos tykkää soitellen sotaan. Sitten täällä on. Joo, minä. Ja täällä on mun vakioruokapaikkani jo vuosien varrelta. Elikkä Ela Sarek. Tää on joku, mun mielestä on vähän niinku turkkilainen ruokapaikka, ainakin näillä on kebabit ja semmoset. Ja sit tuolla pidemmällä on kafebaari Amazonia, kuten lappu näyttää. Vetästää ympäri. Siinä on jonkinmoinen tämmönen tuoremehubaari, siitä saa myös olutta. Me ei nyt oluelle pysähdytä. Siitä menee trappuuskelit ylöspäin. Druspa Marodova. Mitä mahto meinat nyt ystävällisyyt jotain? Tää vesiaiheen mä muistan viime reissulta ja kuinka ollakaan. Nyt meillä on kulunut 80 vuotta suuresta voitosta. Tää vesiaihe on vähän joka puoli ja päällä. Siinä pulputtaa taas. Ja sit me voitais retkeillä huoneeseen. Hinnat ei varmaan oo mitenkään kauhean pahat. Jos siitä jonkun... Oho, käännä nyt tonne päin noin. Esimerkki ottaa, niin salaatit on tommoista 400-700 keitot, 400-600. Lämpimät ruuat 380-450. Joo, ihan edukas paikka varmaan. Sitten täällä on meidän resepsuuni. Nyt se salivalvoja kyttäilee mua tuo pahasti, mutta resepsuuni. Ja tuolla on sitten ilmeisesti ryhmien resepsuuni. Ja täällä on liftit, eli nostot, eli hissit. Nyt meillä onkin uusi hissivartiomies täällä. Tätä en ole vielä nähnyt, se vanha herra on jossain kaffeella. Hissejä on 6. Mä laitan tän nyt poikki. Ja se mun huoneeni on kerroksessa 18. Mä lähden hakemaan paikkaa siitä, että se on se ovi, missä ei ole tekniikkaa. Eli täällä on vaan kukkaset. Se on meikäläisen. Ja ovi aukeaa sit. Hops, noin. Ja käytävästä täytyy muistaa, että tuo on lyhyempi pää. Joten
Mennään tänne. Pidempi käytävä. Se on minun. Onkohan siivooja mun huoneessa, niin se on siinä justiin niinku kärry niillä kohdilla. Tai sit se ei ole vielä ehtinyt. Toivottavasti se on ehtinyt, niin olisi kivampi näyttää. Niin, tässä on välillä tämmönen telkkarihuone. Jos tykkää katsoa porukalla telkkarin, niin siinä on se vesiautomaatti. Voi helkkari. Täällä on nimittäin tapana, että hotellista saa myös pullovedet itse. Siivooja tuo niin 2 pulloa joka päivä. Mulla tuli viimeksi 4. Mutta sitähän sitten voi itsekin hoitaa itsellensä. Huoneen hakeminen oli alkuun joka vaikeet. Mä seikkailin hetken aikaa täällä matkalaukkuni kanssa, mutta siinä oli osatekijän sekin, että mä olin väsynyt. 1846 on minun. Ei oo ehtinyt vielä. Siistiä rouva tänne asti. Laitetaan tosta valoa vähän. Noin. Hop. Tää tosiaan. Niin. Toi on peili. Siellä olen minä. Meillä on täällä hieno vessa. Tämä halusin näyttää, että oli mulla ihan uusi juttu. Vessassa on peili, ja kun toho koskee, peiliin tulee valot. Aika jännää. Sitten on tuommoinen partapeili, juusta kuivaa ja kaikki semmonen tarpeellinen löytyy. Ja täällä on sitten tämä loppuhuone. Tämmönen. Siinä missä meiltä on kielletty, niin täällä pulujen ruokkiminen on sangen suosittua hommaa. Sitä en tiedä, onko näin rattaongelmaa. En ainakaan yhtään ole nähnyt, mutta toisaalta en ole yöllä liikkunutkaan. Metro usein on tämmönen melko ruma laatikko, siis ulkoisesti. Mut sit kun ton mennään sisään, niin se onkin ihan saakeli hieno systeemi. Ensinnäkin se kattaa tää koko kaupungin melkein. Ja toiseksi niin noi vanhat metroasemat on todella upeita. Sinne ei ole yhtään pillua piirretty eikä kirkkovenät. Ja nyt meidän sit täytyy ostaa aikaksi metrolippu. Mä olen jo oppinut, että mä melkein osaan ostaa se automaattista. Kohtaaminen venäläisittäin. Partizanskaja metroasema. Ja koska asema on Partizanskaja, niin siellä on myös partisaanit. Tässä voisi kaivaa rahat valmiiksi. Satanen. Tää on joku monikäyttöjuttu. Katsotaan seuraava.
Siinä, Pajetska, yksi matka se. Partizanskajan asemalta kun lähdetään liikkeelle. Mutta ihan kivan näköinen tämäkin asema. Sieltä se juna tulee, juu. Niin sitten ei tarvitse vaihtaa metrojunaa lainkaan. Täältä pääsee suoraan sinne Park Babiedulle, eli Voiton puistolle. Siellä on ylhäällä tommosia konepistoolireliefejä, seinällä on erilaisia sotaisia reliefejä. Siellä on tää venäläinen partisaanitouhu. Juu, sieltä tulee meitin juna. Tuohon sitten pompsahdetaan sisään. Tästä täytyy muistaa, että ensiksi päästetään ihmiset ulos sieltä junasta. Looginen systeemi. Ja sitten kun ne on tullut pihalle, niin sitten mennään ittäsin sisään. Ainakin ensimmäiseen kerralla on aika hyvä ajatus ottaa tommosesta tampostakin. Siinä muuten näkyy tommonen taulu, mistä voidaan seurata koko ajan, missä se juna liikkuu. Sen lisäksi siellä on asemakuulutukset. Nyt me ollaan saavuttu Park Pobiedin, eli Voiton puistoon. Ja mä olen tosiaan täällä käynyt jokunen vuosi takaisin talvella. Silloin mä pääsin ihmettelemään noita suihkulähteitä ja miettimään, että ne on varmaan tosi hienot kesällä. Nyt niitä pääsee sitten kattoo enemmänkin, mutta kurkataan nyt patsaat Pamjatnik ekaksi. Siinä on opastaulu. Mitä puistosta löytyy? Marozna ja ainakin jäätelöä oli tarjolla. Jopa joo. Kaikkea löytyy, sovitaan niin. Mikäs tuo on? Besplatnie ekskurssi, en mä mitään ekskursioon halua. Siellä on meillä punasotilas myymässä semmoista. Mutta, jatketaan me tästä nyt eteenpäin. Tarkoitus on penetroituu tonne museoon, mikä tuolla edessä on, ja nieleskel taas runsas annos propagandaa. Mutta unohdetaan se puoli kokonaan ja katsellaan vaan mitä se on tehty ja toteutettu ja nautiskellaan siitä. Nyt mä pistän vähän kuvaa poikki, koska mä siirryn tuohon järjestelmäkameran puolelle. Tämä puistohan, ainakin tämä puisto-osuus, ei kata pelkästään toisen maailmansodan sankareita, vaan tässä on ensimmäisen maailmansodan sankarit menossa tällä hetkellä. Siinä Venäjän joukot kaiketi hyökkää, siis sankarit ensimmäisestä maailmansodasta lukee tuossa. Ja nyt me ollaan saavuttu Voiton puistoon, Park Pobjedu. Ja täällä olen tosiaan käynyt joskus talvisaikaa. Niin sen mä taisinkin jo sanoa. Tää on tämmöstä, kattokaa. 61-vuotias äijä höperehtii omiaan. Kaiken lisäksi vielä yhteiskunnan elättiet. Tää on tämmöstä. Mut jos nyt taas unohdetaan kaikki propagandapaska pois, niin onhan tää komia näköinen punagraniitista tehty suihkulähde. Jatketaan kohti museota. Täällä on muotia tytöillä nuo tommoset, ne ei oo botox-huulet, vaan ne on hyaluuriinihapolla aikaa saadut törröhuulet ja aivan saakeli kamalan näköiset, jos multa kysytään, mut heidän mielestä ne on hienoja. Mikäs siinä?
Sanoisin, että ei tää viimeksi näin paljon väkeä ollut. Nyt on varmaan otollinen ajankohta. Ja niin kuin sanottu, niin joku muukin on tullut museo mun lisäkseni. Narikka on ilmanen. Eikä tää homma, mitä tää nyt maksoi, 490 vai ruplina. Siinä on Narikka kinoteatteri. Nyt olisi kiva tietää mihin menee. Siinä on joku kuva. Tää on nimittäin aika iso luukku, niin sanoakseni. Melkein kun meidän olohuoneeseen tulisi. Diek-lippu on ostettu ja sitten kokeillaan men sisään. Täti laittaa silmälasi paremmin. Noin, kiitos. Вы второй раз, что ли, идете? Идите сюда, идите. Spasiba. Hieno portti ei toiminutkaan, joten mu ohjattiin siitä portin sivusta. Nyt tää näyttää tutulta, joo. Tämmönen tää oli viimeksikin. Jumala kiitos, täällä ei ole ledivaloja ilmeisestikään. Aika mahtipontaiset kuviot sanoisin. Punatähtiä ja semmosia. Täällä on huonosti tehdyt hirttoköydet. Essesti, eikö mikä? Saakeli kallis tikari kummankin. Siinä muuten ensimmäisessä hotellissa, mihin mä yritin, niin siinä oli myös tämä ranskalainen tupakkamies Charles de Gaulle. En tiedä minkä takia, mutta siinäpä se jäpitti hotelli edes. Iso pamjatnik. Täällä on granaatin heittolaite. Setä kertoo lapsille tarinoita. Mikä on boy? Zarodin. Pistetään taas kiinni ja avataan sitten, kun tulee jotain mielenkiintoista. Viimeksi täällä taisi olla semmosia riippuvia kuvia tai jotain. Siellä on jokunen tykin putki. Täällä on jo niin salaiset näyttelyt, että ei niistä saa ottaa edes valokuvaa ennen kuin vasta sit suurena voiton päivänä. Se on semmoista.
Mitäs täällä? Muistojen kirja Knega Pamjatni. Siinä on varmaan sit sodassa kuolleet. Oho, taas kerran. Juu, neuvostoliittolaisia kuoli siinä sodassa eniten kuin ketään. Mut syynä ei kyllä ollut oikeastaan mikään muu kuin hemmetti paska sodan johto heillä. Kielletty jo. Jopa joo. Jos mä nyt oikein jotain ymmärtäisin, niin toi kyltti tossa kertoo, että tähän näyttelyyn vain yli 18-vuotiaat, mut kyllä siellä on ihan pieniä lapsia kaikki. Siellä nyt rinnastetaan sit ukrainalaiset ja natsi-Saksa. Täällä puolestaan ilmeisesti tulee joku suuri konsertti. Täällä on siellä yleisöä lujasti. Ja siihen on pystytetty lava. Ja tämä on sitten taas lokaali elokuvasali. Olen täällä joskus kattellut, no unohdetaan taas se propagandaosio, mutta pirun hienosti toteutettu videon pätkä, mikä yllätys kertoi Venäjän voitosta Saksassa. Se oli heijastettu tämän salin joka puolella ja se oli aika komea kokemus. Täällä alkoi nuorten kadettien vihkimistilaisuus. Eli tommosia 12-13-vuotiaat lapsia antamassa juhlallisen lupauksen. Ja kyllä tää tänäänkin jotain tapahtuu, koska tuolla on hitommoinen kamerapuomisysteemi, mitä on vähän koeajattu tuossa välillä. Sitä en tiedä koska ja mitä ja niin edespäin. Ja en jää sitä odottamaan.
museot katteltu taas. Täällä alkaa taas sataa. Oikein kiva, jäähdyttää vähän näitä ihmisiäkin. Se täytyy sanoa, että silloin kun talvella kun mä kävin, niin toi oli paljon hienompi. Nyt voitopäivän takia, niin siellä on monta osastoa suljettu, ei niihin pääs lainkaan. Ja näin ollen näkemistä ei ole niin paljon. Parhaat palat on suljettu. Tää piha-alue ja sit taas, niin täällä on kaiken näköistä toimintaa. Siinä lapset harjoittelee pistintaistelua ja mahtako toi yksi ukko sit koot Kalasnikovia tai jotain siihen suuntaan. Taas nyt mitä se siellä duunaa. Kovasti se selostaa. Ладно, 6 звезд, и заходя в интернет, вы мне говорите, что там 6, давайте я вам 8 звезд поставлю, если мне кто скажет, в каком году автомат Калашников был принят, ну то есть в каком году книга рекордов Гиннесса